to Pallas's Segway, and Breck, after that... I want to talk to you. You tried to kill my Rangers. You said you'd leave them alone. And I meant it at the time. I detest bloodshed as much as any blarg. But sometimes sacrifices are necessary for the greater good. I know you're working with Nefarious on this. Yes, isn't it wonderful? We're all part of the same dream team. We should make t-shirts! You're making a big mistake! You have no idea the kinds of evil he's capable of! Uh-oh! Do I feel my ears burning? And there's a little juggling psychopath now! You died in a prison escape! There were witnesses! Oh, people will say and do just about anything for the right price. What was yours, Quark? What was your price for selling out your friends? Your face on another cereal box, perhaps? Hey, why don't you run along so the chairman and I can get back to the business at hand? That was fun! And t-shirts would be a good idea. Good for morale. What do you think, Nephi? Should we... Sheepinator. One of my personal favorites. It's time for a change of management. Happy trails! Laita Groovitroni on liis bultteja, jeje! En osta. Moro vaan kaikille sinne riutujen toiselle puolelle. Nimi on Mikke ja tervetuloa seuraamaan jälleen kerran uutta jaksoa Ratchet Maratonia. 2016 rebootti on menossa ja just saavuttiin uudelleen Deplanetizerille, jossa ilmeisesti tapahtui juuri vallan kaappaus, kun Nefarious sieltä heitti Drekin lampaan avaruuteen. Ja... joo, ei päästä vissiin Drekkiä vastaan taistelemaan siitä näyttäisi. Ja se näyttäisi myös siltä, että meillä ei ole täällä uusia aseita. Joten... ostetaan Groovitron, koska... ei sitä tiedä, jos tulee joku semmonen heikko hetki, kun sitä saatetaan tarvia. Mä en oikein fiilaa tätä. Joten en osta. Säästän ehkä rahojani sitten mahdolliselle challenge runille tai jollekin. Niin jaa, me tarvitaan se holokuais, kai sit voidaan muuttua kvarkiksi. Ja tosiaan kun viimeksi mä sitä ihmettelin, että miksi me pitää mennä hommaamaan joku holokuis, kun mä en edes tiedetä mihin me sitä tarvitaan, mutta... siinäpä se selitys sitten tulikin, toki... ehkä se selitys olisi voinut tulla ennemmin, Imo, mutta... Joo, missä mulla on? Siellä on holokuis. Bulging pectorals detected. Attention, Deplanetizer staff! If you see any intruders, please hit the kill intruders button. It's the big red one, and looks like all the other ones. Have to plan better with the next deplanetizer. Prepare for disintegration. Sanitation field activated. Wow. Kill all intruders, nappi. Attacking on a jump will deactivate the hologuis. Oh, siellä kunnossa. Ihana. Miksi kaikkialla ei voisi olla vaan niinku tapa kaikki nappi kautta kill command wave. Hello. Hello, ei tässä mitään, minä vain täällä Captain Quarkki kukas muukaan kyseessä kuin itse herra. Vansuttaako se? Nice, tää vansuttaa, okei. Mä en tiedä, onks mulla mitään järkevää kehitetä? Eikö niin joo, boss plates. Toisaalta jos me mennään tuli vikoi kenttiin jo nytte, niin eiks mä kunnolla missään vaiheessa oikeesti kehittää näitä suhinaterejä. Hello, Captain Quark. You look very heroic today. Tämä. Mä hyppään noin ja takas tää päälle. Ei tässä mitään. Moro. Hei. You're looking smashing today.
Hello, Captain Quark. Ja sit voi tappaa. no, kehitetäänpä vähän bushbladesia sitten. Wait, tekeekö tää nyt jo näin paljon damagea? Siis tuohon tappoi Warbotin vaikka kuin vai onks se joku heikko kohta niin selässä, koska tämän tappaminen kestää paljon kauan. Ai. mä luulin, että se ajaa nyt ne, no joo, viholliset ei respawnana, joten mikä järki. Mä luulin, että nappi toimii pelkästään niinku tälle käytävälle, että se ei toimi tänne ollenkaan, mutta väärässä olin. Jaha. Siinä on jotain planeettojen jotain. Onks tää taas? Eikö mä oon taas täällä samassa Drekin toimistossa? Okei. Okay. Tää on siis cool, että mä pääsen käymään täällä niinku toisen kerran. Mä ainakin, tai mun mielestä ainakin ihan silleen cool. Käännykö ympäri? Mikä homma? Milloin se käytyy takas ympäri? Selkä. Ei mitään ihmettele, että Captain Quark aina ilmestyy tuohon. Niinpä. Mä tuhotan vaan instantly, et mulla tarvii niinkö... Et paina mitään nappia. Mitä? Miten muka aktivoitu joku... Ei kukaan painanut ois mitään nappia. Ei oo reiluu. What the fuck? Mä yritin laittaa... No niin, entä pysty muuttua, kun äsken kauhia homma, kun mä en pystynyt jostain syystä muuttua Quarkiksi, eli... Mites mä menettelen? Tänne, ja silleen ammun kaikki paskaksi, että ne ei paina nappia. Se on mun taktiikka. Ja taktiikka oli todella toimiva, kuten näette. Ai että! Kyllä Quark olisi minusta ylpeä, kun mulla taktiikka oli, että tapa kaikki. Mä muuten... Sitä en älynyt sanoa silloin, tai mulla tuli se mieleen, mutta mä niinku sen... Hei, niin mikä oli homma? En älynyt sanoa siinä, kun tuli se pieni kutskele, missä Ratchet masisteli sitä, kuinka... Kuinka hän epäonnistui ja lasi hetken lattia, kunnes Clank sanoi pari sanaa ja Ratchet on pitää silleen, okay, let's go! Niin kuinka... Siinä toi Ratchet sanoi, että... Tai sille mitä? Clank sanoi, että kaikki sai evakuoitua, että kukaan ei kuollu. Niin... Hello? Ratchet, kuinka paljon... Kuinka monta sataa? Oh. Käydäpä ympäri. Mä en tiedä, näkeekö se mua tästä. Meikö sille jotenkin, mistä sä et mua nää? Jotenkin just silleen jotenkin nuin, kun käännyt niin. Ja nyt se ei huomaa mua, eihän. Mä voin vaan kaita ampua sut. Yes. Kaikki kutsi. Niinku Clankki sanoi se, että kukaan ei... Siis kun Ratchet on itse varmaan siis oikeesti satoja blargeja, joilla siis on koti ja on perheet ja on kaikki, on elämä. Ja ne vaan jostain syystä sattuu nyt... On syntynyt Blarkiksi, niin voi pitää palvella German Drekkiä. Niin, tush case. Ja Ratchet vaan, Ratchet on niinkö ite lahdannut vaikka kuinka paljon Blargeja. Ja onneksi kukaan ei kuollu. Ite tappanut kylmäverisesti vaikka kuinka paljon Blargeja. Mut kun ne on pahoja, niin ei sillä on mitään väliä, mut kun... Mikään ei ole mustavalkoista. Ei ole olemassa hyvää ja... Pahaa on olemassa vain perspektiivejä. Ja se, että kyllä se... Drek itse ei vaikuttanut miltään tosiaan hirveän, eikä Nefari olisikaan nyt sinänsä... Ne on selkeästi pahikseksi tehtyjä hahmoja. Ne on tehty siksi pahiksiksi. Mutta perusplarkit, jotka on... Ne on vaan töissä täällä. Niin Ratchet vaan niitä niinku... Ilman niinku pienintäkään...
omatunnon tuota tuskia pystyy lahtaahan niinku vaikka kuinka paljon Blargia. Ja sitten ollaan silleen, niin onneksi kukaan ei kuollut kumminkaan, kun saatiin Novaa, niin se vakuoitui. Onneksi kun minä olen tämmönen pörrönen ja viato ja pehmona ja kaikkea, mut kun, joo. Onneksi kukaan ei kuollut muuta kuin ne sadat Blargit, ketä mä täällä murhaan. Jaa, nyt ollaan täällä. Missä on nappi, että tapa kaikki? Pitää päästä, siinä on nappi. Alright, elikkä mä murhaan sut. Ja sit mä murhaan sut. Ja kenet tahansa, kuka yrittää napille päästä. En tiedä, kun mä oon... Ehkä mä pitäis käyttää niitä suhjateriä. Mä mietin, kun ne vaan kestää niin kauhean kauan aikaa tappaa, kun mä en vaan jaksa... Okei, en ole vielä 3, kiva. Nyt jos saattaa tehdä vähän enemmän damagea vielä. Niin just näin, kun mulla on kestää niin jumalattoman kauan tappaa nuo. Ja tällä tapaan yhdellä ammuksella yhden tommosen varpatin. Niin, kun mä en jaksais feilaa tätä tehtävää sen takia, että mä haluut kehittää jotain hemmetin suhinateriä. Jos mä tämän robotin saa tapettua suhinaterillä. Jeeeeee! Oikein. Mihin sitten? Tänne. Minä olen Quark, paitsi etten oo vielä, koska tässä on näitä. Nyt minä oon Quark. Haloo! Miten päin tuo äijä? Onks tuo niin selinmuhu? On se varmaa. Ehkä. Mä en tiiä. Jaha. Voi perseen suti. I guess I'll die. Se oli vain minä, Captain Quark! Okei. Eli, mitäs mä menettelen tässä? Pitäis mun vaan niinku ottaa raketin heitä ja vaan amputtua. Mitä mä teen? Kääntyyks tuo ympäri? Kääntö, no nyt se on kääntyy se limmu. Ai perise, okei, ei mitään. Minä on Quarkki. My name Quark, yes. Eikö niin on mennyt tuossa välissä, aivan, okei. Mä mun syvyysnäkö vähän petti mut ja mä ajattelin, että tuo seilaa tässä niinku näiden platformien väliä. Mutta ei ollutkaan näin. Nyt. Hello! Samari, mikä se on se leikki, mitä pienenä... En tiedä, oliko se yleinen leikki, mitä leikittiin, mutta semmonen... Oliko se peili, sen leikin nimi? Mitä pienenä joskus semmonen, että yksi on niinku... Oli... En muista, kun oli... Ei se etsiä. Yksi on kumminkin niinku... Seisoo selin Se on joku semmonen pitkä käytävä tai... Koulun seinää vasten me tätä oltiin, niin koulun seinää vasten seisoo niinku selin... Muita. Ja sitten aina niiden täytyy liikkuu silleen Mitenkö se leikki meni niinku tarkalleen ottaa? Niiden kaikkien muiden jätä... Jaha! Wait, niinku mullakin on magnebootsit, okei, okay, cool. Mä menen tästä kai tälleen... Du-du-du-du, ei mitään. Niin sitten niiden täytyy kaikkien muiden saada... Tai silloin muut pystyy Kaikki muut pystyy liikkua vain silloin, kun tämä seinää vasten oleva henkilö ei katso. Niin muuten niiden täytyy sitten pysyä paikallaan, mutta jos... Ja kaikki aloittaa sitten jostain sieltä tosi kaukaa. Ja jos sitten tämä, kun tämä kääntyy ympäri, se saa sitten mielivaltaisesti kääntyä ympäri, miten tahtoo se, joka sitä seinää vasten on. Niin sitten, kun se kääntyy ympäri, se saa, niin sitten kaikkien täytyy pysähtyä. Ja jos se näkee liikettä, niin se sitten voi sanoa, että hei nyt liikuit. Ja sen joka liikkuu, niin sen täytyy palata takaisin sinne ihan perälle. Ja sitten joka niinku joka saa koskettua sitten sitä, joka on siinä peilinä kai. Niin sitten se saa pääsee siihen olemaan se peili. Toki tosiaan se vähän typerä leikki, koska tossahan vaan voisi peilinä pelkästään katsoa niitä kaikkia muita ja siinä ei ikinä vaan tapahtuisi mitään. Mut Jahan nyt ollaan security terminaalilla. Minä oon vaan Quarkki, että ei tarvi ihmetellä niinku yhtään mitään, miksi mulla on tänne jotain asiaa. Ei mitään hätää. Paljon mulla on... mulla on täydet panokset. Hei vain. Se olikin Ratchet. Voi ei. Onks mä aktivoida ite? En voi. Voinko mä ite vaan kyssää? En vissiin. Ja onkohan tuo sanitation field semmonen, kun on roboteille ei tapahdu sinne mitään, niin onkohan se semmonen, että se pätee vaan niinku orgaanisiin vihollisiin tai orgaanisiin eliöihin. Et se on suunnitellut silleen, että roboteille ei tosiaan käy mitään. Jotain sinne päin varmaan.
Behind me? Mitä? Ei meidän takana ketään oo. Biu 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 biu. Kai nää mun suunnitelmat tekee kolmoslevulla vähän damagea, please. Tekee ne vähän. Ja tekee ehkä jopa tarpeeksi toistaiseksi. Aina mulla loppuu panokset. Hetkinen, eihän... Joo, mä katson, että joku painoi tuota nappia. Mistä hemmetistä semmonen olisi päässyt painamaan sitä. Vielä tulee. Mä haluun rahaa! Oi oi, mistä mukaan tulee warbotteja? Sieltä! No tää nyt on sinänsä easy mode tällä Peacemakerillä. Niin tää on easy mode tää Peacemaker, kun mä voin vaan vansuttaan. No joo, mut sitten vähän päästään trespassäräilee leimänää nälänänälänä. Okei. Joo, got him. Looks like the gravity stabilizer is inside the ship's core. Warning, unauthorized hollow guys use detected. Uh-oh. Looks like the hollow guys won't fool them anymore. Unauthorized hollow guys, eli ne... Mutta nyt ne vaan tietää, että se on kvarkki. Vai... En mä tiedä, miten tuo pitäisi toimia. Mihin mä meen? Oh. Unlimited ammo kelpaa. No mä otan tästä kyllä panokset täyteen ensinnäkin. Nam. No mä takas sinne mä tulin. Jaha, no joo. Mä menen, kyllä mä varmaan menen oikeaan suuntaan, jos tänne tulee vihollisia. Hei Surkon, hatsa jeesa. Mä en tiedä oikeesti, paljonkohan Surkon tekee damagea? Tekeekö se mitään damagea? Kuoliko Surkon? Surkon kuoli! Surkon voi ottaa vissiin damagea tässä pelissä. Tai sehän niinku vaan poksaa keskeen ne aikoja. No siis joo, no. It makes sense, joo, mutta... No otakko siitä? Kyllä jos Ratchet-pelissä ei oo tämmöstä raketin heitintä, niin sitä se ei ole Ratchet-peli. Aina täytyy olla tämmönen niinku... Aivan mega jymy, gabum, Selvä. Pitääpä pistää sitten puhelin lentotilaan ilmeisesti, En mä halua käyttää tätä, ehkä aseiden kehittäminen on niinku nyt toissijainen juttu. Hei, heitetään Groovitron, mä... Pistäkää tanssien! Proton Ram! Mun lempipyssy! Tuhoa! Ihan turhaa paskaa. Jaha, aina sain level upin, nice. Ehkä mä vaan... Tosiaan, jos ei panoksia oo johkain tohon Mikä tuo nyt on tämä? No, menkää muualle! Et jos panoksia ei mihkään noihin suhinateriin oo, niin... Kyllä mä tajan siinä tapauksessa vaan ottaa tämän Peacemakeria. Antaa kanunan laulaa. Saanko mä panoksiasi? 13. No joo, no joo, no joo. Mistä mukaan? Minä ketään nää. Joo, siellä. Haha, te ette oo ees warbotteja. Ootteks te ihan nössö paskoja. Niin poispäin. No tää on kyllä tää silleen, kun tää on kolme leveliä ja ylöspäin vaan mennään. Kyllä tää silleen suht koht nopeesti kehittyy. Diggailen ja rahaa on ku roskaa. Rahaa on roskaa. Roskaa on paskaa ja paskaa ei lopu koskaan, vai miten se menikään. Hauska. Hauska juttu, mutta tossa ei sinänsä mitään järkeä ole, herran jumala. Nyt muuten lähtee. Tulee sitä vielä, tulee. Ai että. Aivan ihanaa. Jaha, ui, täällä on mulle sitä hyvää. Kiitos. Ai että, mä tykkään kuinka kaikista tää pystyy tää No en tiedä, en oo pelannut sille tätä sitä Pleikka 4-versiota, mutta tommonenkin määrä partikkeleja, ei minkäänlaista niinku frame chugia tai frame droppia tai mitään. Kyllä niinku hivelee mun silmiä ja korvia ja kaikkia ruumin osia, sielua varsinkin hivelöi. Sain mä joo, mä sain suihinateria eeppistä.
En tiedä saankohan mä tätä, jos tää on viimeinen kenttä. Mä oletan, että tää on viimeinen kenttä. Mä en keksi, että mihin tää tästä enää niinku menee. Vai meneekö tää johkaan vielä? Ei, no voi hyvä mennäkin johkaan. Au. Te ootte edelleenkin aivan siis läpeensä perseestä. Menkää muuhalle. Mä vihaan teitä yli kaiken. Ottakaa ette jotain rakettia, vaan otatte tuosta vähän. Paitsi että, kun te ootte niin perseestä, niin te heitätte mua noilla paskoilla. Noniin. Sitten. Ohi, ammutaan, ei mitään. Tähän tästä tämmönen coversu. Et sä kuole, hei! Mitä? Joo, varmaan on pultteja ostaa Glove of Doom, mutta tiedätkö, mua ei oikeesti nappaa. Tää tästä tämmönen Call of Duty coversuutteri, että ollaan täällä laatikon takana piilossa ja sitten tullaan aina pois ja ammutaan ja niin poispäin. Siitä yksi. Ja sitten Surkon hoitaa tämän loppuun. No niin, Surkon, näytä mistä sut on tehty. Ammu! Kuoliko Surkon oikeesti jo? Ei saakeli. Voi herranjumala. Surkon, yritäpä ui uudestaan vielä. Pikkusen vahvempi esitys tällä kertaa, kiitos. Ammu, Surkon, ammu! Tuhoa! Yeah, let's go! Hyvä! Aivan uskomatonta. Nyt ei kyllä kuolla, kun mua ei jaksa mitään vetää kahtaa kertaa! Palakaa pois! Paloko ne pois? Palo ne. Okei, sit. Niin tämä oli se alku... Tämä oli siinä, kun mä tällä ekan kerran olin ja mä en pystynyt tätä pyörittää ollenkaan. Nyt pystyn. Hahaa, yes. Päästään uusiin ulottuvuuksiin. Utility closet. Selvä. Sieltä tulikin paskaa naamariin. Juu. Mulla oli... Tähän teki damaakea, mitä ihmettä. Okei, mulla vissi tähän tuli 4 panosta. Joi! Jaha, noni! Yes. Mistä minä menen? Mihin minä menen? Tänne minä menen. Joo, teidän paras olla kuolematta, muutama tapaan teille. Tämä. What this? Jaa, turretti, okei, okay, cool. Tästä vähän nannaa. Tänne eteenpäin. No niin, siinä on sitten mä haistan. Mulla on semmonen pieni vainu, että tässä alkaa olla final bossi kohta tuloillansa. En voi varmaksi sanoa, koska en oo pelannut ite tätä, mutta semmonen niinku haisee, että koska siis siihen on tässä muutama tämmönen vihje. Tällä pääsee takaisin alukselle. Jep, ja tässä on armor tämmönen vendori. Ne on 2 asiaa, jotka aika hyvin enteilee sitä, että tässä ollaan menossa jonkunlaista bossia fightaamaan. Okei, mulla on vielä muutama raritanium, mitä mä haluun. Miten, no boss blades ehkä. Mitä mä nyt tästä saan muutaman? En saa ympäriästi. Mäpä haluan tehdä tän silleen, saanko mä tämän, koska jos mä teen näin ja näin, niin mä saan tän ympäriästi. Jes, ja mä unohkasin mitä. Jotain kivaa, selvä. Noniin, nyt en osta kyllä mitään, tästä ei varmaan auta mua niinku yhtään se enempää. Elikkä, mä en tiedä onks tää final bossi. Jos mä tietäisin, niin mä sanoisin nyt, että moro ja nähdään sitten seuraavassa osassa ja vedetään final bossi viimeiseen jaksoon. En tiedä. Katsotaan, mitä tätä nyt löytyy. Mä luulen, että tää on final bossi. Tää vaikuttais vähän siltä. Wow.